nyt kulkee tehojen osalta paremmin kuin koskaan. Jesse Puljujärvi on saanut NHL-kaudelle Edmonton Oilersin joukkueen tavoin suorastaan eläimellisen startin. 5 ottelusta 5 voittoa, Puljujärvi on päässyt jokaisessa pelissä pisteille. 8 tehopistettä oikeuttaa lauantaina pistepörssissä 6. sijaan. Millä se ylipäänsä tuntuu olla pistepörssissä 10 parhaan joukossa? Niin, no kyllähän se, niin noin miettii, niin on se kova juttu, että ei siitä pääse mihinkään, mutta pitkä kausi, että rauhassa tässä nyt, että pyritään just peli kerrallaan menee ja saamaan niistä kaikki irti, niin se tuo sitten mitä tuo, että nyt on vähän pomppina tullut pisteitä, mutta niin peli kerrallaan eteenpäin. Peli kerrallaan eteenpäin pääsee taivaltamaan oivassa seurassa. Tällä kaudella Puljujärven ja Connor McDavidin rinnalle ykkösketjuun on istutettu myös Leon Draisaitl. Supertähti kaksikko löytyy pistepörssin kärjestä. Kolmikko on 5 peliin luonut kurjat 32 maalipaikkaa. Toki maalipaikkoja on syntynyt tasaisesti omiinkin. No hyvä meininki, että kyllä itse yritin niitä omia vahvuuksia siinä käyttää, että riistää niille kiekkoa, antaa niille kiekkoa ja olla joka kamppailussa vahva ja sitten pystyttäisiin niin kuin kokonaisvaltaisemmin pelaa myös niin kuin paremmin, että niin on siinä vielä vähän kehittävämpää, mutta ollaan niin kuin oltu vaarallisia molempiin päin. Puljujärven olemuksesta ja tuuletuksista näkee, että pelaaminen maistuu juuri nyt. Ensimmäisessä pelissä syntynyt kauden avausmaali laittoi pallon pyörimään. Onhan se kiva, kun tuota yleisöä taas katsomassa ja sitten siinä sitten pystynyt nauttimaan pelaamisesta ja saatu siinä maaleja tehtyä, niin on se kyllä mahtava, kun ne faniksi siinä niin hurraa, niin on ollut niin kuin pystynyt nauttimaan ja ollut kivaa pelata. Ja sitten vielä niin pystytty voittamaan noita pelejä ja niin hyvä meni. Sulle on muovailtu lempinimeä Bisoni, millä se kuulostaisi sun omasta mielestä, jos sanottaisi Bisoni. Sopii ainakin pelityyli jollain tavalla. Niin. No ihan hauska juttu, että siinä käytiin just vähän semmoisella luontoreitillä kävelemään, missä piti Bisonaita nähdä. Ja ei siellä välttämättä näe, niin yhtäkkiä siinä olikin 10 metriä päässä polusta iso Bisoni. Siinä sitten mietit, että mitä tehdään ja kyllähän siitä piti sitten aika läheltä kuvat ottaa. Ja siitä on tullut tommonen vähän meikäläisen lempinimikin. Ihan hauska juttu. Ja kyllä hyvä näin. No niin, hyvät herrat. Jesse Puljujärvi ja liekehtivä startti, jos näin voi sanoa. Liekehtivä Bisoni ennen kaikkea. Nyt tällä vauhdilla hän on 130 pisteen vauhdissa. En pois sulkis, että olisi 70-80 pisteen vauhdissa tällä kaudella. Niin kuuma on McDavid. Ja viime kauden vauhdilla hän olisi tehnyt 150 pinnaa. Ja tämän kauden vauhdilla hän on 210 pisteen vauhdissa. Että kyllä niin kuin Oilers on nyt löytämässä. Ja Puljujärven roolista ennen kaikkea. Hän on auttanut McDavidia 5-5 pelaamisessa. Ei ehkä niinkään ylivoimalla, koska heillähän on nyt 2 viime kautena ollut keskiarvoltaan 28 pinnan ylivoima. Et siihen ei ole niin suurta muutosta, mutta ennen kaikkea McDavidin 5-5 produktioon on suuri apu Jesse Puljujärvelle. Mä vittis olla ilonpilaaja, mutta me joudun vähän olemaan. Ensinnäkin eilinen Vegasin peli, niin 7 syöttöä omille ja 5 vastapuolelle. Irtokiekkopelit 6-6, eli 6 voittoa, 6 tappiota. Maalipaikat 5-5 pelissä 3-8, eli 3 pystyttiin luomaan ja 8 omaan päähän. Niin mä sanoisin, että missään nimessä Jesselle ei saa tulla nyt oikeasti ulospuolusta. Tuommoinen peli, mikä eilen illalla oli, niitä ei vaan voi tulla. Siellä on meinaa kilpailu niin kova pelipaikasta. Haiman on ylivoimalla. Hänen pitää tuolla tilillä olla ylivoimalla ja itse asiassa se on helvetin kova maaliedusta pelaaja. Ja siihen se on 2 maalia tehnyt tupla-iltana peräkkäin. Plus siellä on jätkiä pakkasessa raapimassa. Eli jos Jesselle tulee nyt yli ulospuhallus, se vähänkin vetää verkkasemmin. Ja siihen on kyllä äijää tulossa niiden äijien kanssa pelaamassa. Okei, eli Ika tyni vähän Bisonia. No. Pakko pelata sillä hevitasolla, kyllä. Sillä plus tasolla. Tämä on nyt sitä oikeaa niin kuin journalismia tai analytiikkaa. Tästähän se selviää, että näin sitä pitää tehdä, koska
sitten tulee aina niitä pelejä, koska 10% peleistä, joillain 10%, joillain 15%, mutta jokaisella tulee 10 peliä vähintään niitä ohipelejä. Ja nyt se on ollut viime yönä. Tämä on nyt, Jesse Pudijärven täytyy olla, vaikka hänestä on tulossa niin kuin kulttipelaaja nyt oikeiden asioiden kautta, niin työtä on vielä tehtävänä. Ja se on pitkä kausi edessä. 75 ottelua jäljellä. Jep. Katsotaan seuraavan kerran 20 ottelun kohdalla, missä ollaan. Pudijärven lisäksi Mikko Koskinen Edmonton Oilersissa ja uusia suomalaisia Stanley Cup-voittajia, kun tässä jahdataan, niin mitä Sika katselet Edmonton Oilersin menestysikkunaa ja mahdollisuutta tässä mainittu Haiman? Ensinnäkin Koskinen pelasi erittäin hyvä. Mä pelin maalissa, kun sä se heitit tuossa noin. Sehän nosti eilisen voiton niille. Eli se pelasti monen persuksen siellä niin, ettei pyrstökarvat palannut. Mutta Jack Haiman, aivan loistava hankinta. Fogeli, joka sieltä tuli, aivan loistava jätkä. Semmoinen kahden suunnan, semmoinen luotettava vääntäjä, kääntäjä, joka pystyy pelaamaan melkein rooliin kuin rooliin. Ja kynnet pitkällä odottaa isompaa minuuttimäärää. No mietis nyt tässä, kun on aikaisemmin ollut Jack Cassian. Joo. Nyt heillä on Jesse Puljujärve, heillä on Warren Fogli ja Jack Haimani, jotka on oikeita pelaajia. Niin onhan se joukkue tasapainoisempi. Ja vuosien saatossa he on nyt varmasti oppineet jo, että mikä on se balanssi, hyökkäämisen ja puolustamisen balanssi. Eli on mahdollisuutta jopa menestyä. Tämä runkosarja täytyy taputella sillä niin, että niille ei tyhjene patterit. Päinvastoin ne täyttyy runkosarjan aikana. Kun pudotuspelit alkaa, niin niillä täytyy olla kristallin kirkas, tämmöinen kahden suunnan hyvä laatu pelaaminen joka miehellä, mikä siellä on. Ja nyt me puhutaan koko aika valmennuksen osalta siihen, että sun täytyy antaa valmentajille 100% luotto, kun mä heitän sut kentälle, niin sä et vuoda.